SNES 9X on tämmönen Super Nintendo emulaattori. On näitä kyllä monta varmaan muutakin. Ensimmäisenä nyt tulee mieleen tuo B-SNES, mutta niin, aletaan katselemaan tätä läpi. Tietysti tätä löytyy ensimmäisenä tämä file-valikko. Täältä nuo rommit löytää. Laitetaan Breath of Fire ja pelattu viimeksi näitten muotoilta.smc. Okei, täällä joku verkkopeli juttukin on mahdollista. No, niin, no tässä nämä lataus- ja tallennuspisteet, joo, ja rommin tiedot näkyy. Ohjelma saa lopetettua tuosta suoraan. Ja emulaation välillä edellä sitten nämä pausen jutut tätä, niin pystyy tauolle laittaa peliä. Lataa ja tallentaa videota ja sitten jo se toimii, eli käännistää tuo emulaatio alusta, eli se peli alkaa kokonaan alusta. Sitten täältä VF-valikossa on tietysti tämä ikkunan koko. Ja täysnäyttö. Kokeillaan täysnäyttö, eli Alt-Enteri. Joo. No tuo sininen, kun mä oon muuttanut sen varmaan itse tuohon taustaksi, sen pystyy kans muuttamaan tältä optionsvalikosta. Niin, ja peliohjainte. Portit on tässä ykönen ja kakonen. Joypad, no tuo pystyy hiireen laittamaan kans jompaan kumpaan ja sitten mitä muita tässä, näitä muita juttuja. Niitä alat tässä nyt käymään sen enempää, mennään suoraan tuohon asetuksiin. Okay, basic settings, perusasetukset Ihan ensimmäisenä tuo käynnistä suoraan koko näytä se rommi, jos käynnistät lyö pelin päälle. Show local time, näitä aika ja show frame rate on tuo FPS. Eli se näkyy jossain tässä näytössä. Tai näytä sitten vaihtoehtoisesti peliohjaimen painetut napit, tai so pressed keys. Tuossa joku korkeus juttu. Jaa, se joo, tuohon kuvaan juttuun liittyy jotenkin se letterboxin. No tästä pystyy se koko näytön resoluutiota vaihtaa, missä tuo sininen laatikko näkyy, mihin on jo lyöty tuohon. Ja hertsit on täällä samaten. No nyt siinä joko 720p on, että tuo, mitä mä oon tuohon laittanut. Sitten täällä on skaalausvälilehti. Niin, se menee tuon ikkunakoon mukaan varmaan, kun siinä on tuo rasti laitettu ruutu, joo, sitten aspekratio, kuvasuhde, niin on näköjään laittanut NTS. Niin, tuo on varmaan 16:9, mikä siinä nyt on. Tässä on näin erikseen sitten näin 4:3. Joku vaihtoehto löytyy siitä. No tuo maintain aspect ratio on just, että säilytä se kuvasuhde.
No tuossa joku filtteri ja skaalaus, jotta sitä tuskin tarvii tuohon laitella sitten. High resolute effect. Ai, tässä pystyy huonontaa laatuakin tuosta. Tuskin tarvii muutella. Eikä mitään tommosia filtteritä. Nää on näitä tämmösiä tyhjänpäiväisiä HQ-filtteritä ja muuta. Tässä todennäköisesti vaan menee pilalle koko touhus. Hardware-akkelereissa. Niin, tuo on joku kiihdytysjuttu, joo. Siinä onkin laitettu. Käytä parhaimpia asetuksia jo valmiiksi tuossa. None your software scaler. Ai, täällä voi muuttaa nää, kun täällä on Vulkanin OpenGL ja X-video. Tuskin tarvii tuota muuttaa täällä, niin. No siinä, niin kun nää on näin näytöasetukset tässä ihan ensimmäisellä välilehellä. Seuraavana onkin jo äänet ja täällä onkin vissi SDL laitettu. Joo, tässä on niitä muitakin vaihtoehtoja. No mulla tuo Pulse Audio nyt, kun mä nauhoitan tää mun lätinän tuon mikin kautta, niin käytössä. Tässä toisessa ohjelmassa on tuo SDL on semmonen yleisin. Mikä näyttää toimivan parhaiten näissä emulaattoreissa. Joo, automaattinen asetus laitettu tuohon, että se niinku, joo, laskee sitä tota, joo joo, sisääntuloa. Ja muteet on tuossa, jos haluaa tätä ääntä lyö kiinni tai pois päältä, no. Niin, no tässä on nää hertsit tota. En muista, mikä siinä oli alun perin, olisiko ollut tuo 32 000. No mä oon laittanut tuo täyden. Niin, 48 000, mitä niissä videoissa yleensä. Input rate. Ai, siinä suunnilleen 60 Hz. Niin, video input rate, joo. Niin, laskeeko se tuon mukaan se tuo ääni, jota voi olla se. Tuo se joku bufferi juttu, sitä ei tarvi muutella. Nää kaksi oli tän, niihin mä en yleensä koske sitten. No ite emulaatiovälilehti. Speed control, niin tästä. Niin, tuossa joku metodi tuossa. Lasvetovalikossa, niin tuota. Niin, niin, tai johonkin nopeuteen liittyvä juttu. No tuo se kelaat, että mä oon laittanut automaattisen frameskipping tuohon. Ai, tää on joku kelaus juttu, tää seuraava tässä. Mä en sitä nyt tarvi muuten. Ai, täällä on jotain häkkijuttujakin sitten. Hacks. Ai, pystyy tota ylikellottaa. Niin, suorittimen nopeutta, joo. Joku RAM juttu on tässäkin. No näitä ei tarvi muutella tästä. Tommosia kellojuttuja tai. No siinä joku äänifiltteri. Gaussian korrehti, eli oikein.
No näitä jos ei ääni meinaa toimi, niin sitten voi ehkä kokeilla, että miten se vaikuttaa. Täällä on nää files-valikossa on nää polkujutut ja sitten nää proofs täältä pystyy etsiä, että jos haluaa näitä muuttaa, täällä joku just niinku nää huijaukset ja tallennus ja latausjutut ja sitten tota niin kaikkea tämmöstä mitä tuossa nyt lukee näytössä. Tässä on joypad, niin tässä on sitten se peliohjaimen jutut, täytyy pystyä teineväkin laittaa. Ai 5 on täys, niin kuin määränä. Resetillä tietysti resetoja kaikki pois tuosta ja sitten ne voi käydä läpi uusiksi. Tästä yksitellen käydä läpi, jos haluaa. Tai sitten painaa vaikka resettiä ja sitten joo. Muistaakseni taitaa automaattisesti mennä nää tän listan läpi. Tää laittaa turbonappeja. No näitä ei tule yleensä käytetty ehkä. Ei tule huijattu. Ai täällä on kalibrointikin tuolle joystickille. Ai ei oo tarvinnut tän ohjelman kanssa siihen puuttua, että on riittänyt kun nää napit käy läpi. No täällä on shortcut, tota niin nää ohjelman nuo pikaa näppäimet, jos haluaa näitä, en mä oo tänne laitellu mitään täällä. Jos haluaa vaikka ton pausen määrittää tuosta tai aukasin rommi tai muuttelee jotain frame rateja. Ja sama, niin ja sit niin kun on täällä jo erikseen jo emulaatiografiikka. Save state ja load state ja quick load ja save, joo. Tänne pystyis pikanäppäimet määrittää. Näkyy sitten tällä itse ohjaama valikossa varmaan jossain kohtaa. No joo, täällä on ääneen liittyvät. Entä on kanavat määritelty 7 asti. MISC, eli täällä nyt on. Niin täällä on tuo kelaus. Hiiren kaappaminen. Lataa elokuvaa tai video varmaankin. Aloita tallennus, lopeta tallennus ja niin poispäin. Aika vähän tässä ohjelmassa loppujen lopuksi näitä asetuksia mitä käydä läpi. No se joskus se on hyvä vaan, niin helpompi käyttää. Ikkunan käyttäytyminen. Niin, tuo ensimmäinen, että joo, lyö tuo emulaatio tauolle tai paussille, kun jos vaikka pienennät tätä ikkunaa. Ai tuossa on pakota tätä, niin button. Niin, ja menu-ikonit, joo. Kuvakkeet, joo. Vai meinaaks tää ylärivin valikkoa nytten tuo? Ai tässä pystyy määrittää toi esknäppäimen toiminnan. Lopeta emulaattori tai tota näytö, niin valikko joo. No tää on varmaan kannattaa toi poistu täysnäytön tilasta.
Tässä varmaan initial background, tämän mä oon muuttanut. Tää on varmaan tuo sininen, mikä tuossa nyt näkyy. Tuo voi jotain muutakin laittaa. Ja tää on tärkeä tää screensaver-juttu. Tuota, niin. Näytösäästö joku... yritä estää, että se ei lähde päälle, kun... keskeemulaatio näitä juttuja. No mun näitä yrittäisiin nyt vissiin muutella yhtään mitään. Mitä on tietoja? Ai tässä lukee tää. Versiot ja tekijät ja muut. Lisenssit. No. Aika nopea läpikäänti tästä emulaattorista, kun ei se kauheasti tarvitse mitään tehdä. No. Katsotaan nyt sitten joku rommi vaikka siihen. Hetkinen, missäs mulla oli täällä sitten? Siksi. Hetkinen, oliko se joku valaamis? Jaa, no eipä sitten pelata. Tarvin suoraan sen kummemmin, että no... Tai voin mä tietysti nopeasti katsoa, jos mä löydän jotain kopioja tätä. Mitä täällä ees on? Joku peli vissi. Vaikka se. Toimiko tuo ohjaajuus? Vaihtaa paikkoja ennen. No. Olkoopa siinä sitten.